turnauksessa ei kruunattu voittajia. Kaikki joukkueet palkittiin pokaaleilla ja pelaajille luovutettiin mitalit. Palkinnot jakoi 2 venäläisen jääkiekon legendaa, Vladimir Petrov ja Boris Mihailov. Juniorijääkiekon ystävyysturnausten sarja saa jatkoa keväällä, kun Blues Matinkylän juniorit lähtevät pelimatkalle Venäjälle. Eurokemin viestintäjohtaja Vladimir Torin vie Espoosta Venäjän Novomovskovskin kaupunginjohtajalle viestikapulan suomalaisten ja venäläisten lasten ystävyysotteluiden jatkumisen merkiksi. Весной игра продолжится в России. Keväällä pelit jatkuvat Venäjällä. Поэтому ждем вас в гости в Москве. Odotamme teitä. Tervetuloa. Haluan kiittää erittäin paljon Eurokemia, joka mahdollisti tämän tilaisuuden. Erittäin hienoa, että tästä tulee traditio ja tätä tullaan myöskin jatkamaan.